Morjesta kaikki ja tervetuloa webinaariin taklaustaktiikat myynnin johtamisen haasteisiin. Puhutaan myynnin johtamisesta, puhutaan myynnin johtamisen haasteista, puhutaan siitä, että miten niitä asioita voitaisiin ratkaista. Tässä porukkaa valuu hyvää vauhtia koko ajan linjoille, niin tässä samassa yhteydessä mä ehkä kannustan kaikkia, jotka linjoille tulee, niin seuraamaan Seidattia sosiaalisessa mediassa, mutta laitetaan myös myöhemmin tulemaan Katilla omat kanavat, joita kannattaa myös ehdottomasti seurata. Seidatin osalta sanoisin näin, että meillä aika paljon tulevista asioista ja muista kerrotaan sosiaalisen median kanavissa ja jaetaan erilaisia ajatuksia, ideoita ja sitä kautta niin kannattaa ehdottomasti seurata. Tänään meillä on tunti aikaa Katin kanssa tässä ja puhutaan siitä, että miten kannustetaan proaktiivisuuteen ja asiakashankintaan, miten tavallaan monesti siiloutuu organisaatiot, siellä on myyntiä, markkinointia, asiakaspalveluja ja niin edelleen, niin miten ne saataisiin niille yhteiset tavoitteet sillä tavalla, että pystyttäisiin sitä kasvua yhdessä hakemaan. Puhutaan siitä myynnin ennustettavuudesta, lisämyynnistä. Puhutaan moderneista myynnin johtamisen käytännöistä. Mä oon itse Perkkiön Paulus. Mä oon Seidatin toimitusjohtaja, yrittäjä, perustaja. Oon tehnyt myyntityötä hyvin pitkään. Uskallan sanoa yli 30 vuotta. Ja mä oon saanut tänne mukaan Katin. Tervetuloa, Kati. Kiitoksia, mahtavaa ja kiitos kutsusta. Saat kohta kertoa vielä vähän ehkä tarkemminkin, että mistä sä tuut, mutta mä vielä sanoisin sen verran tässä linjoille vähitellen valuvalle porukalle, että meillä on chatti koko ajan auki. Käyttäkää sitä chattia ehdottomasti, heittäkää kommentteja, heittäkää kysymyksiä. Me poimitaan sieltä kysymyksiä. Jos tuntuu, että tässä niinku alkaa niinku keskustelua heräämään, niin saattaa olla, että me annetaan oikeus jopa käyttää mikkiäkin. Mutta lähdetään menemään eteenpäin. Tämä koko sessio nauhoitetaan ja se toimitetaan teille. Voitte sitten jakaa sitä eteenpäin kollegoillekin, jos koette, että se auttaisi heitäkin viemään asioita eteenpäin, että siellä on jotain sellaisia ajatuksia, joita haluatte jakaa, niin se on täysin mahdollista. Mutta eiköhän me mennä ihan suoraan pitemmittä puheitta asiaa ja mä laitan ruudunjaon pois päälle ja annan siihen mahdollisuuden sitten Kati sulle. Yes. Hienoa, täältä ensimmäisenä tuli virheilmoitus, kun koitin näyttöä jakaa, mutta katsotaan saanko mä tämän toimimaan. Näkyykö? Näkyy oikein hyvin. Loistavaa. Mä ajattelin, että heti ensimmäisestä nyt sitten lähti. Hienoa. Hei, kiitos munkin puolesta ja hirveästi tervetuloa linjoille. Ollaan tosiaan myynnin johdon yleisimpien haasteiden ja niiden taklaustaktiikoiden parissa tämä seuraava tunti. Ja tosiaan niin kuin Paulus sanoi, niin hyödyntäkää tuota chattia. Olisi tosi hienoa, että osallistettu keskusteluun. Ja mä oon ihan varma, täällä on viisaita myyntijohtajia ja myyntiä johtavia kaupallisissa rooleissa olevia henkilöitä linjoilla. Että mä sanon jo tässä vaiheessa, että multa ei varmasti kaatu oikeita vastauksia, vaan multa tulee mun kokemuksen ja mun näkemyksen pohjalta arvioita ja sitten sitä, että mitä mä oon tehnyt ja millä tavalla mä oon tiettyjä tilanteita lähtenyt ratkaisemaan. Olisi tosi hienoa, jos pystytte jakamaan myös omaa kokemusta, omaa näkemystä ja kysymyksiä tuolla chatin puolella. Hienoa. Hei, ennen kuin lähdetään aiheeseen, niin ihan nopeasti esittely minusta. Ja tosiaan Paulus ei vielä tuossa ehtinyt sitä mainitakaan, mutta taisi siellä markkinointitekstissä lukea, että tämä mun tietokirja myös arvotaan tässä osallistujien kesken. Eli jes, Paulukselta tuleeko jotain tähän liittyen? Joo, ehdottomasti. Eli osallistujien ilmoittautuneiden kesken arvotaan tuo kirja ja me hoidetaan se sitten tässä jälkijättöisesti ja siinä vaiheessa sitten, kun voittaja on luvannut toivottavasti julkaista nimensä, niin sitten kerrotaan se kaikille.
No niin, loistavaa. Eli ilmoittautuneiden, ei osallistuneiden kesken. Hyvä tarkennus. Yes. Hei, niille, jotka ei mua tunne, nimi on Kati Huusko-Viikilä, olen RevOps-strategiatoimisto Revolven perustaja ja olen tehnyt tosiaan pitkää uraa tuolla myynnin johdon parissa. Tällä hetkellä sen lisäksi, että olen yrittäjä ja toimitusjohtaja tässä Revory Oy:llä, niin olen osakkaana hallituksen jäsenenä kotimaisella korubrändillä Hopeapurolla. Lisäksi keynote-puhujaksikin joskus sanotaan ja aina menen puhumaan yleensä, kun pyydetään. Siinä on muutamia tapahtumia, missä on ollut tai millaisia yhteistyötä tehty tuon tiimoilta. Myyntijohdon valmentaja, eli esimerkiksi Macatemialta, Koulutus Onlineilta löytyy Revenue Operations-malliin, myynnin johtamiseen, markkinointiin johtamiseen liittyen mulle sisältöjä ja juuri julkaistu, että on myös tuolla School of Sales-porukassa valmentamassa tässä syksyn aikana. Siellä aiheena myyntistrategiaa ja myynnin ja markkinoinnin yhteistyö, mutta ei nössöille, vaan semmoinen niin kuin oikea yhteistyö, mistä me pikkasen päästään puhumaan tässä myöskin tänään. Lisäksi on kasvuyritysvaliokunnassa jäsenenä. Ja aikaisempi ura, ennen kuin lähdin yrittäjäksi ja lähdin perustamaan Revoryä, niin olin tuolla Helsingin seudun kauppakamarilla myyntijohtajana ja siellä johdin valtakunnallista myyntiä. Ja siellä tuli tehtyä myös sellaista pientä organisaation muutosta ja palkkasinkin siellä sitten myyntitiimin väkimäärä siinä tuplaantui ja paljon vietiin asioita eteenpäin. Sitä ennen ollut osakkaana ja myyntijohtajana sitten tuolla B2B-markkinointitoimisto myynnin maailmalla. Siellä oli vajaan 10 vuotta ja siinä semmoinen pisin pätkä tullut tehtyä. Ja ehkä se tausta on sitten auttanutkin mua siinä, että miten mä tämän revenue operations-mallin pariin päädyin. Ja miksi tämä myynti ja markkinointi ja niiden yhteispeli ja sen edistäminen, eikä mitään nössöjen palaverikäytäntöjä, on se, että mistä haluan puhua ja mikä mun mielestä on tärkeä tuoda. Ja tämä mun tietokirja tosiaan julkaistiin tuossa toukokuussa, eli tuore opus on, melkein painomusten vielä tuoksuu siinä, kun sitten tämä voittaja tämän kirjan saa kotiinsa, niin se on tosiaan ensimmäinen suomenkielinen revenue operations-mallista kertova tietokirja. Ja tosi hienoa, että saatiin tämä webinaari järjestetty. Kiitos kaikille, jotka pääsivät linjoille ja hienoa, jos pääsette tähän osallistumaan myöskin tuon chatin kautta. Tiedän itse entisenä myyntijohtajana, kuinka yksinäistä se myynnin johtaminen ja ne haasteet, minkä parissa siinä arki pyörii, niin voi olla. Ja on tosi hienoa, että saatiin tällainen järjestettyä. Mä oon itse painenut myyntijohtajana ostamisen muutoksen kanssa. Oon ollut myyntijohtajana sinä aikana, kun koronapandemia alkoi, kaikki yhtäkkiä etätoimintamalliin. Myyntiorganisaatiomuutosta lähdettiin rakentamaan. Ihmisiä palkattiin täysin etänä. On niin kuin mielenkiintoisia haasteita tullut tässä matkan varrella käytyy läpi. Ja ymmärrän sen tavallaan myöskin sen arjen, että kun sä johdat sitä myyntiä siinä arjessa, niin tämmöiset isommat kehitysteemat, että mihin ihmeen väliin sitä aikaa saadaan siihen, että pystytään niitä isompiakin kehitysteemoja viemään eteenpäin. Mut hei. Mun on Kati pakko kysyä, että tiivistäpä yhteen lauseeseen vielä toi revenue operations malli, koska se on kuitenkin ehkä aika lailla semmoinen Suomeen uusi tullu, ja sä oot tavallaan niin kuin vedät sellaista strategiatoimista, oot siitä kirjoittanut kirjan, niin jos sen niin kuin yhteen lauseeseen kiteyttää tyyliin, joo, tosi helppo. Hyvä, yhdellä lauseella. Mä itse asiassa tuun palaamaan siihen tässä seuraavan tunnin aikana, mutta mä tässä kohtaa jo niin kuin avaan termin. Eli RevOps, Revenue Operations, voitaisiin puhua suomeksi tulovirtojen optimoinnista, mutta kukaan ei oikein käytä sitä termiä, joten puhutaan Revenue Operationista. Ja se on käytännössä sitä, että miten me lähdetään johtamaan sitä koko kaupallista kokonaisuutta. Eli miten me otetaan myynti, markkinointi, asiakaspalvelu, muut asiakasaikapinnan tiimit, niiden prosessit, data ja teknologia, ja lähdetään johtaa sitä johdonmukaisella tyylillä ja mallilla. Ei ollut ihan yhtä lausetta, mutta suht lyhyesti kuitenkin. Kyllä mä hyväksyn sen yhdeksi virkkeeksi. No niin, joo, se on vaan tosi pitkä virke, mutta loistavaa. Hei, lähdetään liikkeelle. Eli täällä on nyt otettu sellaisia yleisiä haasteita ja niiden kanssa tarpomiseen täsmävinkkejä, omia näkemyksiä. En tosiaan lupaa oikeita vastauksia, mutta toivottavasti osallistutte keskusteluun tuolla chatissa, koska teiltä voi tulla niitä oikeita vastauksia. Täällä on tosi eri toimialoilta tänään osallistujia. Eli kommentoikaa ahkerasti chatissa. Yleisiä haasteita. Tarpomisen vinkkejä. Haasteita oli 4 kappaletta, tarpomisvinkkejä noin 10 kappaletta. Sitten käydään, jos on tullut ennakkokysymyksiä, niitä läpi ja sitten toivottavasti keskustelua keskustelusta. Ja Paulus aina täydentää näitä tiettyjä kohtia, että jos sieltä tulee jotain mieleen.
Jes, hei, aloitetaan ensimmäisellä ja varmaan semmoisella isoimmalla. Eli oikeastaan aina, kun mä keskustelun yritysten päättäjien kanssa siitä, että miten tätä myyntiä voisi lähteä kehittämään ja mitä asioita siellä voisi viedä eteenpäin, niin no ykkösjuttu on se, että me tarvittaisiin vähän lisää myyntiä ja me tarvittaisiin lisää proaktiivisuutta. Tämä on se aihealue. Heitelkää tosiaan chattiin omia ideoita tähän aihealueeseen liittyen. Mulla on täällä muutama ajatus. Aloitetaan tämmöisellä, joka kuulostaa vähän tylsältä, mutta myyntiprosessihan on sananakin jo vähän sellainen, että se myyntiprosessi ei kuulosta semmoiselta, että miten motivoivaa ja mielenkiintoista, vaan se kuulostaa vähän tylsähköltä. Mutta mä en tarkoita tällä sitä, että no niin, nyt hyvä myyntijohtaja, istu alas ja päivitä se PowerPointti ja se myyntiprosessi, mikä sulla siellä on. Vaan mä tarkoitan tällä sitä, että kun myyntiprosessi, sehän tarkoittaa käytännössä meidän yhtiön tapaa myydä. Sitä se käytännössä tarkoittaa. Niin lähtekää esimerkiksi sen myyntitiimin kanssa tai kaikkien niiden kaupallisten tiimien kanssa kertaamaan, että mikä se meidän yhtiön tapa myydä on. Millä tavalla me halutaan, että tässä yhtiössä myyntiä viedään eteenpäin. Ja ottakaa siitä sellainen niin kuin kertaussessio. Koska siinä te pääsette koko tiimin kesken myös jakamaan niitä parhaita vinkkejä, että mitä sieltä myyntitiimiläisiltä mahdollisesti nousee niihin eri prosessivaiheisiin. Sen lisäksi sä myyntijohtajana, kun te käytte sitä prosessia läpi ja teette sinne päivityksiä, niin saat hyväksynnän siinä tiimiltä. Kaikki nyökyttelee, että no tämä on se meidän tapa tehdä myyntiä. Eli se on parhaimmillaan myös tosi hyvä johtamisen työkalu. Silloin sä pystyt palaamaan niiden tiimiläisten kanssa siihen, että okei, mehän ollaan tää yhdessä tämä myyntiprosessi tehty ja päivitetty, me ollaan yhdessä sovittu, että tällä tavalla yhtiössä myyntiä tehdään, niin miksi tämä tapa ei nyt tällä tavalla sitten mennyt tässä kohtaa. Eli se on myös parhaimmillaan hyvä johtamisen työväline, mutta myös se, että tulee tiimin kanssa jaettua niitä parhaita käytäntöjä. Jos teillä on ihan huippumyyjiä, sitten siellä on vähän keskikertaisempia, niin miten saadaan tavallaan niiltä huipuilta myyjiltä ne toimivat keinot? Miten me tuodaan ne siihen meidän yhtiön tapaan tehdä myyntiä? Sitten tässä esimerkiksi on hyvä paikka päästä puhumaan vaikkapa erilaisista työkaluista ja teknologioista, miten me voitaisiin siinä myyntiprosessin eri vaiheissa hyödyntää vaikkapa tekoälyä, miten me voitaisiin hyödyntää vaikkapa Seidatin kaltaista työkalua, miten me pystyttäisiin säästämään aikaa ja parantamaan laatua sillä, että me mietitään, että mitä teknologioita tai mitä työkaluja me voidaan hyödyntää. Sitä on tutkittu, että jopa 2 tuntia myyjän työpäivästä pystyttäisiin säästämään aikaa, jos hyödynnettäisiin paremmin esimerkiksi niitä tekoälytyökaluja. 2 tuntia, se on ihan valtava iso, siis jos ne myyjät pystyisivät käyttämään sen 2 tuntia asiakkaiden kanssa, eikä näppyröisi jotain manuaalista juttua ja tuhlaisi aikaa siihen, tai vaikkapa palavereihin valmistautuminen olisi nopeampaa, niin aika nopeasti rupeisi kyllä tulosmielessäkin näkymään. Eli en tarkoita myyntiprosessin päivittämistä kertauksena tällaisena tylsänä päivitän nyt sinne materiaaleihin, että mitä siellä myyntiprosessissa on, vaan myyntiprosessin päivittäminen tiimin kanssa yhdessä sille, että me saadaan parhaat käytännöt jaettua, pohditaan, miten me voidaan tehostaa, miten me saadaan myyntisykliä lyhennettyä sillä, että me haetaan sinne niitä tehokeinoja, miten me saadaan paremmalla prosentilla kauppoja maaliin. Tiimin kanssa yhdessä myyntiprosessin päivittäminen, ei tylsällä tavalla. Sitten, pakkohan tämäkin klisee on tässä käsitellä. Eli myynnin johtamisesta, jos olette mitään ikinä kuullut tai lukenut, niin aina siellä sanotaan määrä, suunta ja laatu. Niin käydään nämä nopeasti vielä läpi, että mitä nämä määrä, suunta ja laatu tarkoittaa, ja sitten, että mitä ne hiton konversiot on, mitkä mun mielestä on vielä tosi tärkeä tähän lisätä ja muistaa. Eli siis määrähän on sitä, että paljonko aktiivisuutta, tavallaan niin kuin on sinne asiakkuuksien suuntaan, montako kertaa luuri nousee, paljonko linkkariviestejä lähtee, kuinka aktiivisia ollaan proaktiivisesti sinne asiakkuuden suuntaan, kuinka paljon. Suunta taas on sitä, että onko nämä kontaktoidut prospektit meidän ideaalin asiakasprofiilin mukaisia. Onko ne sellaisia asiakkuuksia, mitä me yhtiönä halutaan meille asiakkuuksiksi. Ja on muuten by the way hirveän tärkeää, että nämä ideaalit asiakasprofiilit ja se
tieto siitä, että millaisia asiakkuuksia me halutaan, on muillakin kaupallisilla tiimeillä kuin pelkästään sillä myyntitiimillä. Mutta tässä on yllättävän iso käppi, olen huomannut, että ihan siinäkin, että tietääkö se myyntitiimi, että mitkä on ne asiakkuudet. Koska sielläkin voi tulla sellaista, että jollekin myyntitiimiläiselle esimerkiksi jostain syystä heillä on taustaa tai verkostoja, niin lähtee kasaantumaan vaikka jonkun tietyn toimialan yrityksiä. Ja silloin tämä myyntitiimiläinen voi olla sitä mieltä, että no itse asiassa meidän ideaali asiakasprofiili on tämän toimialan yritykset. Vaikka ei välttämättä yhtiön mielestä, vaikka välttämättä myyntijohdon mielestä ei ole ideaali asiakas juuri se toimiala ja juuri sen toimialan yritykset. Eli varmistakaa ensinnäkin, että se ideaali asiakasprofiili, millaisia yrityksiä me halutaan, millaisia yrityksiä me halutaan pitää, millaisia yrityksiä me halutaan kasvattaa, että se tieto on ensinnäkin siellä myyntitiimissä, mutta sitten toisaalta myös kaikilla näillä kaupallisilla tiimeillä. Mutta joo, mitä ne hiton konversiot tässä nyt tarkoittaa? Sanotaanko näin, että kun puhutaan siitä, että me halutaan lisää myyntiä, niin ensimmäinen ajatus siihen liittyen on, että me tarvitaan lisää määrää. Eli jos me tuplataan liidien määrä, soitettujen puheluiden määrä, myyjien määrä, niin kaiken järjen mukaan sieltä tuutin toisesta päästä pitäisi tulla tuplamäärä myyntiä. Eli jos tuplataan määrä, niin tuplataan tulokset. Ja tämähän on ihan hyvä tapa kasvattaa myyntiä. Se on lineaarinen tapa kasvattaa myyntiä. Toimii ihan ok. Mutta sen lisäksi mä toivoisin, että osattaisiin kiinnittää paljon enemmän vielä huomiota siihen, että miten me saadaan siitä myyntiprosessin eri vaiheista mahdollisimman hyvällä prosentilla niitä keissejä eteenpäin. Eli miten me voidaan hioa niitä konversioprosentteja. Joo. Mun mielestä tässä tullaan. Sen verran paljasta, että kohta sä otat yhden kuvan esille, joka oli mun mielestä sun kirjan yksi niin kuin lempikuvia, mitä mä itse sieltä olen niin kuin poiminut ja josta mä itse tykkään. Mutta tietyllä tavalla ehkä tässä justiinsa haluan alleviivata itse tuota määrää. Että aika monta kertaa puhutaan siitä, että laatu on sitä ja tätä, mutta jos ei ole määrää, niin ei tarvita laatua. Et voi optimoida laatuakaan. Tietyllä tavalla mä itse myynnin johtamisessa alleviivaisin sitä määrää paljon enempi monesti kuin sitä valitettavasti tehdään. Kyllä. Koska myöskin tavallaan niin kuin tuossa, että kun puhutaan myyntiprosessin päivittämisestä ja muusta, niin tai sitten kun puhutaan noista niin kuin konversioista, jos sulla ei ole sitä määrää riittävästi, niin et sä voi niin kuin laskea sitä. Että sä saa niin kuin minkäänlaista järjellistä tulosta sieltä. Just näin. Siksi on tärkeää, että nämä kaikki kolme asiaa, nämä kliseiset myynnin johtamisen määrä, suunta ja laatu, on siellä ne, mihin me kiinnitetään huomiota. Mutta tosi hyvä kommentti. Jos ei ole määrää, niin eipä me päästä sitä laatuakaan siellä näppyröimään. Eli se täytyy ensin laittaa kuntoon. Sen jälkeen me päästään niihin hiton konversioihin, mihin mä tuun nyt seuraavaksi. Eli otetaan ihan konkreettinen esimerkki. Eli miten pienillä parannuksilla voidaan saada isoja tuloksia aikaiseksi. Eli tässä esimerkki siitä, että miten siinä asiakkaan matkan alkuosassa, eli siellä asiakashankinnassa, ensinnäkin me yhdistetään tässä sekä markkinoinnin että myynnin mittaristoa, ja sitten toisekseen lähdetään miettimään sitä, että miten niillä pienillä parannuksilla me voidaan saada isompia tuloksia aikaiseksi. Okei, mä vähän huijaan tässä, koska tässä myös määrä pikkasen lisääntyy, mutta se ei ole tässä se pääpointti. Lähdetään käymään läpi. Eli markkinointiliidejä, MQL:iä, meillä on alkuun 10 000. Konversio markkinointiliidistä myyntiliidiksi. Eli käytännössä me oltaisiin määritelty meidän yhtiössä, että jotta sä pääset myyntiliidiksi, niin sä oot saanut tietyt liidipisteet. Esimerkkinä, tai että tämä liidi edustaa meidän ideaalin asiakasprofiilin ostajapersoonaa. Silloin se on meillä myyntiliidi. Sitten konversio myyntiliidistä myynnin hyväksymäksi liidiksi tarkoittaisi meillä käytännössä sitä, että tämä liidilista, eli nämä myyntiliidit, käytäisi vielä ihan käsin läpi myyntitiimin toimista, ja myyntitiimi ottaisi siitä sen tässä tapauksessa 80%, jotka he aikoo kontaktoida. Eli sieltä tulisi vielä semmoinen viimeinen tsekkaus. Elikkä ensimmäinen konversioprosentti oli tuolla 20% markkinointiliidistä myyntiliidiksi, sitten myyntiliidistä myynnin hyväksymäksi liidiksi ja sitten aika tuttu myyntityöstä myynnin hyväksymistä liidistä saadaan tapaamisia, eli me käydään ne
80% sieltä läpi, sovitaan sinne tapaamisia 30%, tapaamisista saadaan antaa 40% tarjous ja tarjouksista saadaan 20% sitten klousattua. Ja jos me mennään tuohon seuraavalle riville, täällähän ei tämä vuosittainen sopimusarvo ei muutu ollenkaan, eli me ei nosteta tässä kohtaa tavallaan sitä hintaa ollenkaan, niin me ollaan saatu pikkasen lisää liidejä, 11 000, me ollaan tehty 5% parannus tuohon konversioon, markkinointiliidistä myyntiliidiksi, 5% parannus seuraavaan, 5% parannus seuraavaan, vain 3% parannus tapaamisista tarjouksiksi prosenttiin, ja sitten taas 5% parannus. Pieniä parannuksia. Ja kattokaapa, mitä sieltä löytyy viimeiseltä riviltä. Me ylituplattiin meidän liikevaihto sillä, että me lähdettiin optimoimaan näitä konversioita tässä asiakkaan matkan alkuosassa. Eli määrää pitää totta kai olla, mutta kiinnittäkää huomiota myös siihen, että millä hitreitillä, millä prosentilla me päästään eteenpäin täällä asiakkaan matkan varrella. Ja vaikka tämä liidien määrä itse asiassa kasvasi tässä esimerkissä ollenkaan, niin nämä tulost oli silti 799 531 euroa, eli puolet lisää liikevaihtoa tuli, vaikka mä en kasvattaisi määrää ollenkaan, mä kasvattaisin pelkästään noita konversioprosentteja. Mun mielestä toinen semmoinen hyvä, vähän vastaavan tyyppinen laskuharjoitus, jos tekee, on se, että jos joka viikko parantaa sitä tekemistä prosentin. Joo. Ja kun siinä alkaa tulla prosentille ilmiötä, niin se on muistaakseni 1,7-kertainen, mitä siitä niin kuin vuodessa saa aikaiseksi. Ja se on niin kuin vähän niin kuin sama näkökulma, että sitä ei loppujen lopuksi tarvitse kauhean paljon parantaa, kunhan sitä tekee jatkuvasti. Kyllä. Jos prosentin joka viikko pystyy parantamaan sitä tekemistä, meistä jokainen pystyy siihen. Kyllä. Tosi hyvä esimerkki. Ja tämä on käytännössä semmoinen, että jos mietitään tätä metriikkaa, tätä esimerkkiä, että mihin esimerkiksi ne revenue operations roolit tai tiimit käyttää sitä työaikaa, että miten me pystytään parantamaan sitä hit reittiä, miten me pystytään parantamaan ensinnäkin, että me saadaan parempaa keskikauppaa, lyhyempää myyntisykliä, parempaa konversioprosenttia, läpimenoaikaa lyhyemmäksi ja close-out-prosentteja paremmaksi. Periaatteessa näihin metriikoihin se keskittyy se työ. Mennäänpä eteenpäin. Meillä on vielä paljon vielä haasteitakin läpikäymättä. Mulla on tähän vielä muutama hyvä täsmävinkki. Eli mä oon nyt jakanut tätä vielä vähän tälleen keppiä ja porkkanaa tyyppisesti. Eli miten me saadaan lisää myyntiä. Niin miten me pystyttäisiin porkkana keinoin, eli kannustamalla ja motivoimalla sitä porukkaa, niin saada lisää myyntiä. No, mitä tämä myynti, no, jos ajatellaan oikeastaan niin kuin myyntikilpailuja, onko kukaan teistä järjestänyt sellaisia? Laittakaa sinne chattiin viestiä. Hyvä, Paulus, haluatko kertoa nopsaa esimerkin, että minkä tyyppistä olet järjestänyt tai mistä olet kuullut? No, meillä on ollut monenlaista. On ollut pienempää ja ollut isompaa. On ollut sellaista, että on järjestetty koko porukalle tai sitten ollut jotain niin kuin yksittäiseen prokkikseen liittyvää. Ja se kyllä toimii erittäin hyvin silloin, kun porukka on vähäkään kilpailuhenkistä ja myyjäthän ei yleensä ole. Just näin. Itsekin olen järjestänyt noita monenlaisia, että järjestänyt sekä myyntitiimille ja sitten myyntitiimissäkin vähän erityyppisille ryhmille tai myyntitiimissä erityyppisiä kilpailuja ja sen lisäksi asiantuntijatiimeille. Ja ne on kyllä aika käteviä ja päteviä, että se ei välttämättä siis tarkoita mitään, että tietty euromäärä kasaan, vaan siihen voi lähteä rakentamaan esimerkiksi tietyistä aktiviteeteista, vaikkapa lisämyyntimahdollisuuksien rakentamisesta myyntitiimille tai proaktiivisesta yhteydenotosta asiakkaaseen. Että siihen voi rakentaa sellaisia pisteytysjärjestelmiä ja näitä aika paljon asiakkaille itse asiassa teenkin ja suunnittelenkin. Ja sitten sä keräät joko tiimillä tai yksilöinä pisteitä ja voitat jotain tiettyjä palkintoja. Tämä on ihan tämmöinen niin kuin mielenkiintoinen motivoiva keino. Ja nimenomaan toimii myös asiantuntijoille, että ei ole pelkästään välttämättä sen myyntitiimin kannustamiseen ja motivointiin. Mitä sitten myyntipohjainen lisääminen, niin siitä semmoinen konkreettinen esimerkki. Mulla on ollut tapana siis näissä yhtiöissä, missä on myynti ollut johtamassa, niin perustaa, jokaisessa yrityksessä on todennäköisesti joku sisäisen viestinnän kanava. On se sitten Teams tai Slack tai joku tällainen, tämän tyyppinen kanava. Niin olen lähtenyt aina perustamaan sinne kauppakanavaa,
Ja ajatus on siinä se, että myyntitiimi tai muut, jotka kauppoja tekee, niin voi nostaa sinne niitä, että minkä yrityksen kanssa tehtiin tai minkä asiakkaan kanssa tehtiin, millä summalla ja mitä myytiin. Ja sen lisäksi, tässä tulee se tärkeä pointti, siellä nostetaan ne muut tyypit, jotka on vaikuttanut siihen, että me saatiin kaupat kotiin, koska myynti on yleensä tiimityötä. Myyjä harvemmin yksin on tekemässä sen kaiken. Eli siellä voisi esimerkiksi lukea, että hei, kiitos hirveästi Mari markkinoinnista, että sai liidin tämän ihan sairaan hyvän kampanjan kautta. Kiitos tosi paljon Matti, kun tulit asiantuntijana myynnin tueksi tähän palaveriin. Ja kiitos Martti, kun olit mun kanssa tekemässä tätä tarjousta, että tehtiin yhdessä. Ja siellä sä tavallaan pystyt tuomaan tällaista niin kuin myyntikulttuuria hyvin niin kuin konkreettisella tavalla sinne yhtiöön, koska ne asiantuntijat, ne jotka on ollut mukana siinä, niin saa kiitosta siitä työstään näkyvästi. Ja sitten taas ainakin itsellä se on johtanut siihen, että se myyntitiimi on ollut ihan niin kuin sormet syyhynnyt, kun ollaan päästy kaupan tekoon, että koska saa laittaa sen kauppaviestin. Että siitä myös niin kuin se on nostatusta kaikille, jotka tulee siihen myyntiin mukaan tai jotka on siinä tiimityössä mukana. Tämmöisenä täsmävinkkinä. Mitä muita sitten motivaatioruiskeita? No, uusista työkaluista nyt tuossa hiukan jo mainitsinkin, mutta nämä on tietysti sellaisia, että kun niihin saa taitoja ja pystytään niitä yhdessä käyttämään ja opettelemaan, niin se voi olla semmoinen, mikä lisää motivaatiota. Sitten ihan tällaiset tiimipäivät, kick-offit, puukkipäivät ja niihinkin, jos ja kun teillä on mittaus myynnissä siinä mallissa, että te pystytte pääsemään kiinni sekä yksilö- että tiimitasolla siihen, että mikä esimerkiksi se myyntiprosessin vaihe on, mihin tarvittaisiin ehkä lisää osaamista ja taitoja, niin tietenkin kannattaa lähteä näitä valmennus- tai osaamisen kehittämispäiviä tai sessioita suunnittelemaan niiden perusteella. Eli jos huomataan vaikka, että tosi paljon outboundina kontaktoidaan asiakkaita, mutta jostain syystä ei saada tapaamisia, no sitten sä tiedät, että tiimissä on juuri siinä kohtaa sellainen, että me voitaisiin tuohon ottaa valmennusta tai me voitaisiin lähteä käsittelemään tiimillä ja jakaa niitä parhaita käytäntöjä. Tai vaikkapa, että tosi paljon lähetetään tarjouksia, mutta ei saada niitä klousattua kaupoiksi. Niin silloin sä tiedät, että tuossa prosessin vaiheessa on semmoinen, että tuohon mä tartun ja tässä me tarvitaan lisää osaamista tai parhaiden käytäntöjen jakamista. Eli tämmöiset niin kuin valmennuspuukkipäivät, tiimipäivät, yhdessä tekemisen päivät, niin on myös sellaisia, mitkä lisää sitä motivaatiota. Yksi mikä on perinteinen, on tavallaan tämmöinen niin kuin myyntikellon näkökulma. Me ollaan itse toteutettu se esimerkiksi taas sitten toisella tavalla, että meillä ei ole mitään fyysisiä myyntikelloja, mutta meillä on tavallaan niin kuin Slackissa jokaisesta kaupasta paukahtaa tavallaan niin kuin ilmoitus, samoin kuin jokaisesta uudesta puukatusta tapaamisesta tulee ilmoitus, niin sillä saa tavallaan semmoista niin kuin kaikille, kun tehdään vähän eri puolilla, niin saadaan sitä niin kuin tekemisen meininkiä näkyväksi. Just näin. Joo, toi on tosi hyvä esimerkki ja mä oon monta kertaa kuullut ja nähnyt, että on niin kuin, siis esimerkiksi automatisoitu, että sitten sinne nousee sinne kanavalle ne kaupat. Ainoa probleema siinä on ehkä se, että silloin ei saada välttämättä sitä koko tiimiä siihen jotenkin kiiteltyä siinä samassa, jos ei siihen sitten kehitä jotain hyvää automatisointitaktiikkaa. Mutta jos siihen saa vielä twistiä siihen, että saisi lisättyä kaikki, jotka on ollut mukana siinä, että ollaan onnistuttu, niin se lisää semmoista myyntikulttuuria siellä sisäisesti. Mutta toi on myös tosi hyvä, että sellainen myyntikello, etämyyntikello kilkattelee. Hei, siinä oli porkkanoita. Mennään sitten keppiin. Eli voi olla, että jos ajatellaan tässä nyt niin kuin viimeisiä vuosia, niin monessa myyntiorganisaatiossa on mennyt hyvin. On tullut tarjouspyyntöjä, on tullut liidejä. Ja nyt kun meillä vähän markkinatilanne haraa vastaan, niin voi olla, että ollaan ensimmäistä kertaa siinä tilanteessa vuosiin, että meidän pitää proaktiivisesti lähteä tekemään asiakashankintaa. Meidän pitää olla proaktiivisempia, jotta me saadaan lisää myyntiä. Niin voi olla syytä lähteä purkamaan ihan niin kuin tiimitasolla ja henkilötasolla niitä aktiivisuustavoitteita osiin ja lähteä tavallaan myöskin johtamaan sitä kokonaisuutta enemmän sen aktiivisuuden johtamisen kautta. Ja tietenkin nimenomaan intensiivinen seuranta. Ja se, että miten sitä kannattaa lähteä rakentamaan, niin tuossa tulee vähän budjetointiin liittyen vinkkiä myöhemmin. Mutta tämä on sellainen hetki, että voi olla syytä
lähteä tarkastelemaan niitä tavoitteita uudelleen, lähteä laskemaan niitä aktiivisuustavoitteisiin, lähteä tavallaan kiristämään sitä ruuvia siellä myyntiorganisaatiossa. Ja tämä voi vaatia jopa myyntiorganisaation mallin uudelleen pohtimista, myyjien roolitusten uudelleen pohtimista tai palkkiomallien uudelleen pohtimista tai rakentamista. Eli tämä on vähän semmoinen, jos tuo äsken oli keppien motivaatio ja kivaa, niin tämä on vähän semmoinen, tai siis äsken oli porkkana, niin tämä on vähän semmoinen keppi, että lähdetään niin kuin ihan tavoitteellistamisen ja niiden kautta ja tavallaan myös sen vaatimisen kautta liikkeelle siinä, että jotta saadaan sitä aktiivisuustasoa siellä myyntitiimissä nousemaan. Loistavaa. Hei, lisää myyntiä haasteeseen. Tähän tulee varmasti tosi paljon vinkkejä ja monesta suunnasta, mutta tuleeko jotain mieleen? Onko meillä kommenttikentässä jotain hyvää? Haluatko Paulus lisätä jotain ennen kuin mennään seuraavaan haasteeseen? No mennään seuraavaan haasteeseen, mutta tuo Mikon kysymys on kyllä semmoinen, että otetaan se johonkin kohtaa tuossa esille. Yes, mutta mennään hyvä. Vielä vähän matkaa eteenpäin. No niin, mennään vähän matkaa eteenpäin. Kiitos Mikko aktiivisuudesta, palaamme kysymykseen. Sitten seuraavaan haasteeseen. Mitä osaamista itselle hanskaa? Mitä taitoja nykypäivän myynnin johtaminen tarvitsee? Heittäkää tästäkin. Teillä on ihan varmasti tosi hyviä ajatuksia ja mielipiteitä. Heittäkää chattiin niitä tulemaan tästäkin aihealueesta. Tästä päästään nyt oikeastaan siihen, mitä tuossa alkuun sanoin, että mitä se revenue operations käytännössä tarkoittaa. Ja mun mielestä tämä on yksi isoimmista oivalluksista, mitä meidän pitää myynnin johdossa hoksata. Että myynnin johtaminen ei ole vain myyjien johtamista. Jos me ajatellaan, että millaista myynnin johtaminen oli vaikkapa 30 vuotta sitten, niin jos ajatellaan, niin silloin se myynti tapahtui aika pitkälti kasvokkain tietyllä maantieteellisellä alueella suoraan asiakkaille myyjien toimesta. Markkinointi taas oli käytännössä mediatilan ostamista, telkkarimainontaa, lehtimainontaa ja sen sellaista. Silloin me pystyttiin ja voitiin johtaa ehkä näitä toimintoja, myyntiä, markkinointia, asiakaspalvelusta puhumattakaan. Silloin me saatettiin johtaa niitä ja se vielä toimi, että me johdettiin niitä tavallaan eri kokonaisuuksina. Mutta nyt kun se ostaja tekee aika pitkälle sitä tutkimustyötä ja ostoprosessia siellä verkossa, ja meidän pitäisi myynnin kanssa, myyjien pitäisi olla asiantuntijoita, jotka auttaa sitä asiakasta tekemään sitä ostotyötään, että pelkästään sillä, että sä oot teknisesti tosi hyvä myyjä, niin et välttämättä enää pärjää, niin meidän pitää hoksata myyntijohdossa, että se myynnin johtaminen ei voi olla pelkästään myyjien johtamista. Mulla itselläkin jossain kohtaa iski tämä, että miten voi olla niin, että mä nyt myyntijohtajana vastaan koko yhtiön liikevaihtotavoitteiden täyttymisestä. Ihan omalla palkkamallillakin. Ja mä johdan pelkästään myyntitiimiä. Eikö siihen myyntiin vaikuta aika moni muukin asia kuin pelkästään se myyntitiimin tekemä työ? Se, että mitä markkinointi tekee, miten markkinoinnista voi tulla vetoapua, miten markkinointi on koko siinä sen asiakkaan matkan varrella mukana, mitä asiakkuudenhoito, asiakaspalvelu, mahdollisesti tuotekehitystiimit tai muut asiakasajapinnan tiimit tekee, niin eikö sekin vaikuta aika paljon. Ja tämä konkretisoituu erityisesti itsellä tuossa, kun lähdin sinne Helsingin seudun kauppakamarille ja se oli siellä uusi rooli, mihin lähdin ja tietenkin niin kuin ensimmäisten viikkojen aikana lähdin tekemään myyntibudjettia ja hoksasin, että okei, täällä on aika monta muutakin tulovirtaa kuin pelkästään se myyntitiimi. Et esimerkiksi markkinoinnin kautta tuli enemmän liikevaihtoa kuin myyntitiimin kautta. Ja tämä on hirveän tärkeä ymmärtää. Tietenkin monessa yrityksessä edelleen se myyntitiimin tekemä työ on se, mikä on meillä niin kuin isoin tulovirta. Mutta hyödynnettekö tällä hetkellä kaikki mahdollisuudet, että mitä me voitaisiin tehdä, jos me otettaisikin sitä markkinointia vahvemmin siihen mukaan, että markkinointi ei toimi siellä omana osastonaan ja omana kokonaisuutenaan, vaan me lähdetään tekemään tätä hommaa yhdessä ja me ymmärretään, että me ollaan sellainen yhteinen liikevaihtotiimi kaikkien näiden kaupallisten tiimien kanssa. Ja tämä liittyy myös tuohon edelliseen haasteeseen, että miten saadaan lisää myyntiä. No, hoksaamalla, että siihen vaikuttaa moni muukin asia kuin pelkästään myyntitiimin tekemä työ. Ja tästä päästään siihen, että mä oon sitä mieltä, ja Jenkeissä tämä onkin jo tähän suuntaan vielä enemmänkin mennyt, että myynnin johtamisen evoluution seuraava askel on tämä Revenue Operations -toimintamalli. Ja mä todella
suosittelen, että tutustukaa tähän aihealueeseen. Ja vielä kertauksena, että mitä tämä Revenue Operations siis oli, niin se yhdistää näiden kaupallisten asiakasajapinnan tiimien tavoitteet, linjaa ne liikevaihtotavoitteesta, yhdistää näiden tavoitteet, prosessit, teknologiat ja datan. Koska kaikki nämä asiakasajapinnan tiimit palvelee samaa asiakasta. Eikö ole vähän hölmöä, että me johdetaan niitä sitten semmoisilla siiloissa, kun ei sitä asiakasta kiinnosta, että minkä tiimin kanssa se nyt siellä töitä tekee, vaan se vaan haluaa, että homma toimii ja että asiakaskokemus on yhtenäinen. Ja edelleen meillä usein on semmoisia organisaatiorakenteita, että no markkinointi täällä luo kysyntää ja ostaa lehtimainoksia ja myynti tässä ottaa asiakkaa tässä keskellä käsikynkkää ja saattelee kaupan tekoa, jonka jälkeen se menee asiakaspalvelun tai asiakkuuden hoidon hoidettavaksi tuonne noin eri tiimiin. Kaikki palvelee samaa asiakasta, mutta sen asiakkaan matkan eri vaiheissa. Ja tämä on mun mielestä hirveän tärkeä asia, mitä pitää jokaisen myyntiä johtavan hoksata. Että ei ole pelkästään myyjien tekemästä työstä kyse, vaan siitä koko kokonaisuudesta. Ja mikä sitten on se, että miten sitä osaamista voisi lähteä viemään eteenpäin, mikä siinä on tärkeintä, niin sitten kun te olette oivaltanut ton, että se myynnin johtaminen ei ole pelkästään myyjien johtamista, niin kaikista tärkein asia on se, että miten me pystytään johtamaan muutosta, miten me pystytään motivoimaan ihmisiä, miten me saadaan kaikki innostumaan siitä, että me tehdään yhdessä töitä sen meidän liikevaihtotavoitteiden eteen. Nämä kaikki kaupalliset tiimit pitää saada mukaan, miten me saadaan kaikki kaupalliset tiimit mukaan innostumaan tästä yhteisestä tavoitteesta, että me saadaan ne liikevaihdon kasvutavoitteet. Nimittäin uusia taitoja voi aina opetella, uusia työtehtäviä voi aina opiskella ja delegoida, mutta se tekee sen isoimman muutoksen, miten saadaan ihmiset mukaan, koska ne ihmiset kuitenkin tämän muutoksen täällä tekee. Ja tästä vielä tämä, otetaan sitten vaikka väliin muutama kysymys, nyt varmasti ehditään käydä niitäkin läpi. Myyntijohtajan osaamisen kehittäminen, niin kuin sanoin, niin tuo muutosjohtaminen, ihmisten motivointi on mun mielestä siinä tärkein asia. Kaikkea muuta voi opetella tai palkata tai hommata, mutta toi on sellainen, mihin keskittäisin kaiken energiani, että kuinka saan omaa osaamista kehitettyä siinä, että saan muut tiimit mukaan. Ja tietenkin se, että jotta me voidaan käyttää karttaa suunnistamiseen, niin pitää tietää, missä tällä hetkellä seistään. Eli oman yrityksen osaamisen, vahvuuksien ja heikkouksien tunnistaminen, jotta tietää, että miten lähdetään viemään tätä asiaa sitten eteenpäin siellä. Pitää ymmärtää se koko kaupallinen kokonaisuus ja kaikki ne tiimit, jotka vaikuttaa siihen asiakkaaseen siinä asiakkaan matkan varrella ja miten ne vois myöskin tuoda meidän firmalle tulosta. Ja etu on sitten prosessiosaamisesta ja teknologiaosaamisesta. Tosi tärkeä on se, että saadaan ihmiset mukaan tähän meininkiin. Joo, tuossa mun mielestä Mikolla oli mielenkiintoinen kysymys, joka koskee varmasti tosi monia ja mä ajattelin, että ehkä niin kuin tämän jälkeen se voisi olla ihan hyvä ottaa esiin, että onko ihmisten tavoittaminen puhelimella vaikeutunut? Ja mä itse mielellään voisin tuohon niin kuin muutamalla sanalla vastata. Mä en pystynyt tästä näin niin kuin suoraan ottamaan mitään niin kuin statsia käteen, mutta tavallaan jos mä peilaan sitä niin kuin omiin havaintoihin pelkästään ja siihen ilmiöön, mitä tällä hetkellä tapahtuu, niin ihan varmasti on jonkin verran vaikeutunut. Ja tavallaan niin kuin taustalla mun mielestä on se, että Suomessahan on kohtuullisen helppo ollut toimia myymällä puhelimella tai sopimalla tapaamisia ja tavoitella ihmiset on vastannut, mutta maailmalla se on ollut jo pitkään paljon vaikeampaa. Se on monesta näkökulmasta paljon vaikeampaa. Ihmisten yhteystietojen saaminen on tolkuttoman vaikeaa. Ja niin edelleen. Myös sitten, jos sä jostain saat ne, niin ne hämmästelee, että millä ihmeen oikeudella sä soitat mulle tähän numeroon. Ja sitä kautta tavallaan niin kuin se aiheuttaa oman juttunsa. Sitten Suomeen suuntaankin tulee ulkomailta suomalaisistakin numeroista, tulee yhä enempi ja enempi sellaista, niin kuin, mä kutsusin sitä jopa puhelinhäirinnäksi, eli tulee tavallaan sellaista niin kuin turhaa soittelua niin paljon, että tavallaan sitten ei jaksa välttämättä itsekään soitella ihan kaikkia takaisin. Mitä on joskus on pystynyt itse henkilökohtaisesti tekemään.
Yhden ilmiön, mikä tuohon vaikuttaa varmasti myös paljon, niin aika useilla ihmisillä se päivä täyttyy tällä hetkellä hyvin pitkälle Teams tai Meet tai mistä tapaamisista. Että se päivät kalenteroituu yhä enempi täyteen. Kaikki asiat hoidetaan niin kuin erillisissä tapaamisissa, jolloin tavallaan niin kuin ei ole aikaa vastata niin usein kuin aikaisemmin. Ja noi on ehkä niin kuin taustalla yhtenä syynä, miksi se on ehkä niin kuin tullut vaikeammaksi. Mutta sitten tullaankin tavallaan tuohon niin kuin revenue operations -mallin niin kuin syvään päätyyn jollain tavalla mun mielestä sitä kautta, että onko se, mikä on se niin kuin toimintatapa, miten ylipäätään kannattaa niitä asiakkaita tavoitella, että onko se pelkkä puhelin, onko se puhelimen ja tekstiviestin yhdistelmä, mikä on tavallaan niin kuin sähköpostin rooli, mikä on LinkedInin rooli, mikä on ylipäätään tällaisen niin kuin sosiaalisen myynnin rooli, kuinka paljon tavallaan sitten on mahdollista tehdä push-myyntiä ylipäätään ja kuinka paljon pitäisi pystyä tekemään niin kuin inboundiin. Että tuohon liittyy niin kuin todella paljon tavallaan niin kuin tosi hyviä, nostaisin vaan niin kuin vastakysymyksiä, lisäkysymyksiä, mutta kuinka paljon siihen, se on erittäin toimialakohtaista mun mielestä myös samaan aikaan, sanoisin suoraan näin. Sitten on todella paljon sellaisia niin kuin tosi helppoheikkimäisiä vastauksia olemassa, että tee sähköpostiautomaatio ja tavoittele sitä kautta, että niin mekin tehtiin. Sitten kun jutellaan vähän tarkemmin, niin tämä yritys, joka oli näin tehnyt, niin ne myy jollekin kehitysorganisaatioille. Introvertit myy introverteille, niin se varmasti voi toimia se sähköposti. Mutta koitapa myyntijohtajia tavoitella sähköpostilla, ei ole ihan yhtä helppo homma. Just näin. Kyllä. Hei, tämä on kyllä tosi hyvä aihe, että keskustelkaa tuossa chatissa ja kertokaa omia kokemuksia, mitkä kanavat teillä toimii, koska tämähän on toimialakohtaista ja sitten vielä se, että minkä tyyppisiä ostopäättäjiä me tavoitellaan. Että onko se sitten puhelu, sähköposti, tekstiviesti, linkkariviesti. Joillakin toimialoilla esimerkiksi se LinkedIn on ehdottomasti todella tärkeä ja niin kuin sellainen, että mistä saadaan varmiten se ostopäättäjä kiinni. Ja sitten taas toisilla niillä ei edes löydy mitään LinkedIn-profiileja, että sitten pitää miettiä muita keinoja. Että kommentoikaa vähän, että miten teillä toimii ja miten teillä tehdään outbound-kontaktointia. Joo, ja tuolla Marjut kommentoi kans, niin jos joku tarvii sellaista henkilöä, että pitäisi saada ihmisiä kiinni, niin Marjuttiin kannattaa olla yhteydessä. Suosittelen lämpimästi. Hyvä. Mennään vaan eteenpäin. Voidaan tuohon vielä palata myöhemmin. No niin, jatketaan aiheesta, niin palataan tähän vielä myöhemmin. Otetaan tuossa keskustelusessio vielä loppuun. Joo, sitten tähän kysymykseen. Miten linjata myynnin, markkinoinnin, asiakkuudenhoidon, asiakaspalvelun tavoitteita? No siihenkin mä sanoisin, että oivalletaan, että ei pelkästään vaan tavoitteita lähetä linjaa, vaan myöskin niitä prosesseja, dataa ja työkaluja siellä. Ja sitten tämmöinen yksinkertainen ohje, että budjetoi koko setti. Eli käytännössä lähdetään, jos mennään ihan käytännön tasolle, niin lähdetään siitä liikkeelle, mikä on meidän myyntibudjetti. Sitä voidaan jakaa sitten esimerkiksi vielä tuotteittain tai palveluittain, asiakasluokittain tai myyjittäin, mikä teillä onkaan se teidän tapa, miten sitä lähdetään budjetoimaan ja mikä on teille niin kuin tavallaan tärkeä tieto. Ja sitten tämmöinen teille varmasti monelle tuttu tapa, että lähdetään laskemaan taaksepäin, jotta me saadaan näin paljon kauppoja, niin montako tarjousta meidän pitää tehdä. Jotta me saadaan antaa näin paljon tarjouksia, niin montako tapaamista meidän pitää asiakkaan kanssa käydä, tai montako myyntimahdollisuutta meillä pitää olla, jos puhutaan vaikkapa puhelinmyynnistä. No, jotta me saadaan näitä tapaamisia tai myyntimahdollisuuksia, niin montako läpikäytyä keskustelua meidän pitää saada asiakkaan kanssa käytyä. Ja mikä se kanava nyt sitten onkaan? Onko se LinkedIn, onko se sähköposti vai mikä se kanava on, mitä te siihen käytätte? Ja sitten jos lähdetään siitä sit vielä niinku tavallaan alaspäin, me tultiin tuossa, kun me käytiin esimerkki näistä konversioprosenttien vaikutuksista, niin tultiinkin vähän tähän mittaristoon, mutta lähdetään tästä laskea sitten alaspäin. Et montako myynnin hyväksymää liidiä me tarvitaan, jotta me saadaan tämän verran läpikäytyjä keskusteluja? Montako
montako myyntiliidiä me tarvitaan, jotta me saadaan tämän verran myynnin hyväksymiä liidejä, montako markkinointiliidejä tarvitaan, että saadaan tämän verran myyntiliidejä ja niin edespäin. Ja sitten siitä lähdetään vielä pohtimaan sitä, että no, jotta me saadaan näin paljon niitä markkinointiliidejä, niin mitä se tarkoittaa meillä markkinointimielessä. Millaisia esimerkiksi verkkosivuston kävijämääriä, millaisia näyttökertoja somessa, millä konversioprosentilla me saadaan meidän verkkosivuilta generoitua niitä liidejä. Ja tämä auttaa sitten taas markkinoinnin budjetoinnissa. Eli käytännössä mennään tämmöiseen hyvin insinöörimäiseen tapaan lähteä laskemaan ja lähteä budjetoimaan sitä kaupallista kokonaisuutta siellä. Eli kaupasta taaksepäin lähteminen, niin kuin laskeminen. Ja sitten toisaalta totta kai myös eteenpäin laskeminen. Meidän pitää budjetoida esimerkiksi se, että paljonko me halutaan nykyasiakkuuksista kasvua. Jokaisella yrityksellä tämähän on erilainen ja tämä mittaristo on erilainen ja se myyntiprosessi on erilainen. Mutta jos teillä ei niin kuin tavallaan dataa tähän liittyen ole, koska mun kokemuksen mukaan aika harvalla yrityksellä on sitä dataa niin tarkalla tasolla, että me päästään näihin niin, kuin niin että se järjestelmä tai se datasetti auttaa meitä ymmärtää tätä, niin tehkää mutubudjetti. Vähintään mutubudjetti siitä, että mitä tämä tarkoittaa, että me saadaan tämän verran kauppaa, niin mitä se tarkoittaa tarjouksissa, ja siitä lähdette laskemaan taaksepäin, koska se kuitenkin se mutubudjettikin auttaa teitä jo aika paljon eteenpäin. Tietenkin, että jos tästä on dataa, niin sitten päästään ihan tarkkoihin lukuihin, ja siihen mun tarpumisvinkki seuraava liittyykin. Eli CRM-käyttö ja asiakasdatatarpeen. Mä en ajattele, että nykypäivän myynnin johtamisessa CRM-käyttö on vapaaehtoista, vaan mä ajattelen, että se on aika lailla pakollista. Ja vielä vinkkinä siihen, että kun otatte sitä CRM-käyttöön, niin pohtikaa kahta asiaa. Sitä, että auttaako se järjestelmä teitä vielä niin kuin tulevaisuudessakin, kun te kasvatte. Ja onko se järjestelmä sellainen, että se tuo kaikkea kaupallista dataa ja mahdollisimman paljon työkaluja yhteen paikkaan. Eli käytännössä, ettei oteta semmoista niche CRM:ää, jota esimerkiksi pelkästään myyntitiimi voi käyttää, vaan sellainen järjestelmä ja kokonaisuus, mihin joko on mahdollisimman helppo integroida tai mahdollisimman helppo ottaa myös muiden kaupallisten tiimien tätä järjestelmää käyttöön. Ja tuosta jo pikkasen mainitsinkin, että tosi tärkeää, että se asiakasymmärrys on koko organisaatiossa. Me tiedetään, millaisia on meidän ideaalit asiakasprofiilit, millaisia yrityksiä me halutaan tavoittaa, millaisia ostajapersoonia, millainen ostokomitea siellä on asiakkaalla. Ja jos te olette sellaisessa bisneksessä, missä on isot keskikaupat, pitkät myyntisyklit, kauppoja tapahtuu vuoden aikana muutamia, niin todennäköisesti te osaatte kirjoittaa listan niistä asiakkaista, että jotka on teille sopivia asiakkuuksia. Niin älkää sitten ruvetko mitään ideaalia asiakasprofiileja ostajapersona hässäkkää siellä taiteilemaan, vaan kohdistatte sitten ne myynnin ja markkinoinnin toimenpiteet just niihin yrityksiin, just niihin päättäjiin, jotka te olette tunnistaneet, että on teille tärkeitä. Eli monesti on nähnyt sitä, että on lähdetty tekemään ideaalia asiakasprofiileja ja ostajapersoonatyötä ja muuta, vaikka oikeastikin tilanne on se, että me oltaisiin voitu tehdä lista niistä asiakkaista, niin me on turha tehdä mitään tämmöisiä karikatyylisiä kuvauksia. Ja sitten tosi nopeasti otan vielä viimeisen pointin ja sitten loppuaika keskustelulle ja kysymyksille. Miten me voitaisiin myynnin ennustettavuutta parantaa ja lisämyyntiä kehittää? No mä toistan tämän CRM:n. Eli CRM-käyttöön. Se on käytännössä se asiakasdatan ja se on käytännössä se, että miten me pystytään lähteä ennustamaan sitä myyntiä ja miten me saadaan näkymä siihen myyntiin. Varsinkin nykypäivänä, kun paljon tehdään etänä töitä, niin olisi tosi outoa olla myyntijohtajana sokkona niin, että mulla ei olisi selkeästi jotain paikkaa, mistä mä löydän sen myyntidatan ja mistä mä löydän esimerkiksi sen aktiviteettidatan, mistä mä löydän markkinointidatan kaiken samasta paikasta. Ja sitten vielä tuohon lisämyyntiin liittyen, lisämyyntiä asiantuntijoilta, motivoi ja kouluta, esimerkiksi niitä myyntikilpailuja asiantuntijoille. Ja itse esimerkiksi, kun on asiantuntijaorganisaatioissa myyntiä itse johtanut, niin pitänyt kuukausittain myyntipalaverit myös asiantuntijoille, on myös budjetoinut myyntiä asiantuntijoille, ja niissä myyntipalavereissa ollaan myös parrattu siitä, että mikä siinä myynnissä jännittää, tai mitkä on tavallaan ne haasteet siellä, että mitä varten sitä esimerkiksi uskalleta asiakkaalle ehdottaa. Ja tosi monelle se ykköshaaste on se, että pelottaa sanoa hinta. Ja tähän on suhteellisen yksinkertainen ratkaisu, että niin kuin se pelkästään, että asiantuntijalle antaa sen luvan
siihen, että sä voit aina palata sille asiakkaalle. Et sun ei tarvitse kiekasta mitään hintaa siinä asiakkaan kanssa. Että ota myyjä mukaan, ota mut mukaan, tai et niinku sano asiakkaalle, että mä selvitän ja tarkistan ja sovi seuraava palaveri tai seuraava aika. Et toi on semmoinen ykkösmurhe, mikä siellä yleensä asiantuntijoilla on. Sitten myyntiä, jos ajattelee myyntitiimiä, niin tarkastele nämä tavoitteet ihan sinne aktiviteettitasolle asti, jos tarvis. Tee kisoja, muistuta, johda, ohjaa. Itsellä oli joka viikko myyjien kanssa myyntipalaverit, jossa käytiin läpi, että missä mennään tavoitteiden suhteen, aktiivisuustavoitteiden suhteen, myyntibudjetin suhteen, ja sparrattiin nimenomaan niitä pullonkauloja, mitä sieltä yksittäiseltä myyjältä saattoi löytää. Ja muistetaan se, että näillä pienillä lisämyynneillä voi olla liikevaihdon kannalta valtavan iso merkitys, ja sitä kannattaa myös laskea myyjille auki. Itse olen käyttänyt ihan tällaista hyvin simppeliä dippiesimerkkiä, että jos joka hampurilaisaterian tilauksen yhteydessä muistetaan kysyä, että haluatko paprikadippiä, niin sillä on aika iso vaikutus Hesburgerin liikevaihdolle, että niitä lisämyyntikysymyksiä siellä kysytään. Hyvin simppeli. Lähde hakemaan sun omasta yrityksestä vähän tämmöinen tipin tyyppinen lisämyynti, että onko se sitten 1 tunti työtä, 100 lisää jokaisesta palaverista, missä myyjä on, tai mitkä on sellaisia helppoja, selkeitä lisämyyntituotteita tai palveluita teillä, mistä sä voit lähteä laskemaan sitä ja näyttää konkreettisesti, kuinka iso merkitys sillä on, kun me muistetaan kysyä sitä lisäkauppaa. Yes, hei, sitten tämmöinen niinku tavallaan koonti. Näytä esimerkkiä, todista datalla, kannusta, palkitse ja puutu. Aika perusasioita, mutta kuitenkin sellaisia, mitä on hyvä aina muistutella mieleen. Nyt mä nappaan, kuulkaa näytönjaon pois, niin mä näen paremmin teitä. Joo, tuossa mun mielestä käy hyvää keskustelua tavallaan tuosta niin kuin asiakkaiden tavoittamisesta. Se on myynnin johtamisessa yksi semmoinen iso haaste. Ja mä oon itse huomannut tavallaan siinä omalta osaltani ainakin sen, kun on seurannut useiden myyjien tekemistä, että toisille toisenlainen keino toimii hyvin ja riippuu kohderyhmästä, eri kohderyhmille toimii erilaiset keinot. Että tavallaan sellaisia ihan yleispäteviä malleja ei pysty montakaan kertaa saamaan aikaiseksi. Tuolla käydään keskustelua siitä, että onko se numero tallessa toisella osapuolella, se on varmasti yksi tosi tärkeä kysymys. Mutta sitten samaan aikaan siihen liittyy myös se, että kun mulle tulee puheluja ja käytän tietysti erilaisia teknologioita hyväksi, meillä käytetään muuntolkkia, että näkee, että kuka soittaa, mutta ei kaikki ei käytä taas sitten sellaisia numeroita, joihin se tieto olisi tavallaan niin kuin jätetty. Se, että siellä on tieto, kuka soittaa, ainakin mulle se aiheuttaa sellaisen paljon selkeämmän luottamuksen tunteen siitä, että siellä on nyt oikeasti joku ihminen, eikä tämä tule jostain puhelinkeskusrobottihässäkästä, joka vetää vain jollain IP-numerohässäkkäsysteemillä niitä randomisti vaan eteenpäin. Kyllä. Ja tuossa just toi, että tiimissä on todennäköisesti erilaisia lahjakkuuksia. Mun tiimissä esimerkiksi eräs myyjä, siis kylmä sähköposteilla sai pörssiyhtiöiden johtajille tapaamisia. Kylmä sähköposteilla. Hän oli todella taitava siinä. Jotkut taas soittamalla. Jotkut taas on puukannut LinkedInistä. Kolmas menee tapahtumiin tai messuille ja hakee sieltä niitä uusia asiakkaita ja tapaamisia. Et tosi tärkeä on myös se, että mihin palaan tuohon myyntiprosessin päivittämiseen, että miten näitä hyviä keinoja, käytäntöjä siellä tiimissä pystyttäisiin jakamaan. Et kaikki voisi oppia toisiltaan. Että se ei olisi niin sellaista sooloilua ja että kaikki tekee vähän omalla tavallaan, vaan miten me voidaan esimerkiksi sinne ihan yhtiön tapaan myydä, oppia jotain siitä myyjien omista lahjakkuuksista ja omista taidoista. Että jokainen myyjä tuo yhtiön aina jotain uutta ja jokainen voi tuoda sitä omaa kokemusta. Ja jos meillä on 10 myyjää, jotka on lahjakkaita jollakin osa-alueella, ja me saataisiin siihen meidän myynnin
pelikirjaan tai meidän myyntiprosessiin tuotuu näitä käytäntöjä, että mitkä toimii tosi hyvin niillä myyjillä, niin kyllä siitä voisi tulla aika kova setti, että niin kuin tuodaan ne opit kaikille. Joo, ja sitten tuosta, niin kuin, tuosta tullaan taas sitten sen tyyppiseen kulmaan, että tällaiset niin kuin erilaiset bisnesvertikaalien merkitys, entistä kapeammat segmentit, johon myydään, niin niiden merkitys mun mielestä kasvaa ja kasvaa ja kasvaa koko ajan. Eli on olemassa tavallaan tiettyjä segmenttejä, johon toimimalla tietyllä tavalla pystyy A, tavoittamaan ne asiakkaat, saa helpommin kauppaa, saa ne asiakkaat pysymään paremmin, niin tietyllä tavalla semmoinen ajattelu, mitä Suomessa on hyvin pitkälle niin kuin monessa myyntiorganisaatiossa rakennettu, että vähän voi niin kuin kaikille myydä, niin se ei vaan niin kuin enää taho skaalautua, että siellä tulee nimenomaan noita tavoitettavuusongelmia, asiakaspysyvyysongelmia ja niin edelleen. Niin se on semmoinen ehkä kokonaisuus, mikä on niin kuin erittäin suomikeskeisessä liiketoiminnassa iso haaste, jota me ei olla ehkä aiemmin samalla tavalla kohdattu, ja se ei ole suomalaisessa myyntikeskustelussa ollut läheskään sellaisella painoarvolla, mitä on aiemmin tarvittu. Kyllä. Joo, tämä on kuitenkin aika pieni markkina, tämä Suomen markkina, että on ehkä ollut vähän sellainen, että myydään vähän kaikille kaikkea. Ja tuossakin oikeastaan tärkeä se, että jos se kohderyhmä on iso, ja siellä voi olla vaikkapa eri toimialoja, eri ostopäättäjiä, että on vähän semmoinen tilanne, että voitaisiin myydä kaikille kaikkea. Niin sillä myyntiorganisaatiomallilla ja sillä, että miten te lähdette roolittamaan ja miten te lähdette ohjaamaan myyjien osaamisen kehittämistä, niin on aika iso merkitys. Että voidaan vaikka lähteä sellaisella organisaatiomallilla, että myyjä, tietynlaiset niin kuin myyntitiimit tai yksittäiset myyjätkin erikoistuu vaikka tietyn toimialan haasteisiin. Ja on siinä tosi hyviä. Et kaikki, myynnissähän on se haaste myyjillä, että niiden pitäisi osata koko myyntiprosessi aina sieltä kylmäsoittamisesta sit siihen asiakaspitoon ja asiakkaan hoivaamiseen. Lisäksi pitäisi osata kaikki omat palvelut ja tuotteet, kaikki asiakkaan toimialat ja niiden haasteet. Ja tämä pitäisi kaikki vielä tehdä niin, että tuotetaan arvoa ja ollaan asiantuntijoita. Eli myyjät on niin kuin tavallaan pahimmillaan ja parhaimmillaan tosi sellaisia monitaitureita. Niillä pitää olla valtava. Miten sä niin kuin tavallaan tuossa, kun se on noin monipuolista, niin pystyt tuottaa lisäarvoa sille asiakkaalle, jos sulla täytyy olla noin monta hattua päässä. Eli sillä myyntiorganisaatiomallilla on iso merkitys siinä, että miten me pystytään tuottaa lisäarvoa sille asiakkaalle. Miten me lähdetään johtamaan sitä yksittäisten myyjien tai tiimin osien osaamisen kehittymistä, jotta niillä on mahdollisuus tuottaa arvoa sille asiakkaalle. Kyllä. Joo. Me ollaan Seidatin webinaarissa, niin mä en malta olla lyhyesti esittelemässä muutamaa ajatusta myös Seidatista, että millä tavalla niin kuin Seidatin avulla voi noita asioita tukea. Että jos ajattelee meidän missiota, niin meidän missiohan on mahdollistaa voittava myynnin flow. Eli että millä tavalla oikeasti siinä koko myynnin eri prosessin vaiheissa pystytään tukemaan asiakkaita. Ja tätä varten me ollaan rakennettu tämä meidän alusta, jolla rakennetaan myynnin materiaalit, sillä esitetään, niitä jaetaan. Mutta kaikista ehkä niin kuin tärkeimpiä asioita mä nostaisin sieltä, että sieltä saa myös sen analytiikkatiedon, että kun mä jaan nyt jollekin materiaalin, niin mä näen, että onko sitä avattu, millä sivuilla siellä on pyöritty, joka antaa tavallaan sitten sille myyjälle todella paljon lisää informaatiota sen prosessin aikana. Ja itse tässä, kun ollaan puhuttu CRMistä ja muista, niin on äärimmäisen tärkeää nostaa tavallaan myös se, että silloin kun ne työkalut sitten integroituu sinne CRMään, että saa niitä tietoja myös ajettua sinne CRMään, ne ei jää johonkin erilliseen saarekkeeseen, tai sitten, että siellä pystytään, puhuttiin ajansäästöstä, pystytään automatisoimaan prosesseja niin, että se järjestelmä tekee itsenäisesti ne tarjoukset CRM-datan avulla,
niin kaikki ton tyyppinen on niin kuin erittäin hyviä lisäarvoja, jota voi nykyaikaisilla työkaluilla saada siihen tekemiseen ja pystyy sitä kautta niin kuin tekemään niitä asioita näppärämmin kuin koskaan aikaisemmin. Saati sitten, että kun puhutaan siitä, että miten se tiimi niin kuin luo sitä kokonaisuutta, niin kuin myynnillistä konseptia, miten ne materiaalit saadaan sitä tukemaan, kun on tehty sillä tavalla ne materiaalit, että niissä on oikeasti, kun niitä esittelee, niin siellä on muistiinpanokentät, jossa on tavallaan niin kuin myyjälle se konsepti kuvattuna, että hei, tässä slaidissa sun kannattaisi kertoa tällainen ja tällainen tarina ja niin edelleen. Tai että kun ne muistiinpanot sinne on kirjattu, niin ne uitaa sinne CRM. Käytetään työkaluja, joiden avulla se tekeminen tehdään helpoksi ja vaivattomaksi. Niin sillä tavalla pystyy niitä asioita, muutoksiakin saamaan huomattavasti paremmin organisaation läpi. Ja en ehkä halua tuota syvemmälle nyt mennä muuta kuin sanoisin, että jos haluat testata meidän ratkaisua ton tyyppisiin asioihin, niin tahto riittää ja sen jälkeen, kun navigoi meidän sivulle ja ottaa sieltä vaikka pyytää tapaamista tai sitten vaan kirjautuu käyttämään Seidattia ja kokeilee, että miten se lähtee toimimaan, niin siitä pääsee hyvin pitkälle liikkeelle. Mun mielestä tässä olisi vielä mahdollisuus kysyä, jos on jollakin jotain niin kuin kysyttävää. Ehkä loppukaneettina sanoisin, että sieltä, mistä olette kirjautunut tänne, niin siellä on valtava määrä muita aiempia webinaareja. Käykää ehdottomasti katsomassa sieltä, onko kiinnostavaa. Ja sitä kautta niin kuin pääsette muihin ehkä myynnin haasteiden avun ympärille keskustelemaan ja katsomaan, hakemaan sieltä ajatuksia niihin liittyen. Tänään meillä on ollut taklaustaktiikat myynnin johtamisen haasteisiin. Toi on moniulotteinen asia, mutta kiitoksia Kati sulle. Mun mielestä sä avasit hyvin muutamasta kulmasta, jotka siellä on niin kuin tärkeitä. Kiitos ja kiitos kutsusta. Toivottavasti saitte myös konkreettisia vinkkejä ja keinoja. Mutta tämä on kyllä sellainen aihe, että tästä puhuisi vaikka viikko. Tästä voisi todella puhua todella pitkään. Ja jos jollakin on halu vielä jutella tässä, niin voidaan vähän aikaa olla linjoilla. Mutta mä kiitän tässä vaiheessa kaikkia, jotka on ollut mukana. Ja toivon, että täältä tarttuu jotakin mieleen, jonka avulla saatte myyntiä vietyä. Ainakin se prosentti viikossa parempaan suuntaan tai eri vaiheita, niin kuin Kati esitti, että kun 5% saa sinne tai 10% tehokkuutta parannettua, niin se lopputulos voi olla yllättävän paljon isompi loppuvuodesta. Kyllä. Kiitos paljon kaikille osallistujille. Voidaan tosiaan jäädä tähän linjoille vielä hetkeksi aikaa, jos joku haluaa vielä jutella tai jos on jotain kysyttävää mielessä. Joo, voidaan vaikka antaa oikeus käyttää mikkiäkin, jos siltä tuntuu. Nyt mikkiin voi laittaa päälle, jos haluaa. Mutta kiitoksia.